kanssa. Siellä hiekkarannassa, kumma kuin keitetty, hiekalla peitetty. Strutsi katsoi munaa, ei munassa mitään vikaa se tuumi, mutta pika pikaa voisi poikani kuudesta tulla muuten. Pettävät hermit mulla. On ehkä hyvä tietää, että kovin herkkä hermoltansa oli tämä lintu aina huolissansa. Se pelkäsi jopa elää, kun pelkäsi siitä kuolevansa. Niinpä se sitten hermostui hermostumistaan, pelkäsi pelkäämistään, hermostui pelkäämistään, ei lopulta sitten tullut mitään mistään. Mutta ei sitä voi kukaan edes suunsa syödä, sillä pelkkää hermostuneisuutta se ei pysynyt lainkaan alollansa, vaan juoksi sinne tänne 106 pitkillä lähollansa. Tuntuuko tutulta leen? Siis munat jo haudattuna ja strutsi päätänsä käänteli, kaulaansa väänteli ja vähän väliä. Voi kallis munan palleroni, kohta pettää hermostoni. Armaani valkee, etkö jo halkee? Tai käydä sittenkään, kun et opi edes lentämään. Tulee vain uudet kuolet ja lopulta kumminkin kuolet. Juuri silloin rutserut kadus, sekä vielä putseputkadus. Siinä muna halkaistuna palasen sikin sokin ja reikosään jokin. Terve, terve, mutsi, täältä tulee uusi strutsi. Kiitos.